No niin, terve vanglit katsoja, minä olen Pottuks. Palataan tällä kertaa tosiaan pitkästä aikaa vähän lollettia. Ja tosiaan, tätä nyt ihan vaan sen takia, koska porukka tää on pyylinyt helvetisti. Mulla ei mitään hajoa millä iskulla, mä tarvitsis aloittaa ensinnäkään tää tyyppiä. Kiitos. Ei vittu. Tämä alkaa niin hyvin. Menspöllä vielä vittu bluenkin. Holy shit. Okei. Okay. Vittu kun heti hutii tuon saakeli, kun sä just olis pysynyt siinä samalla paikalla, niin se olis osunut siihen, se olis kuollut. Oli niin lähellä. Perhanaa. Mä tulen auttamaan sua pikkusen, mä tulen pitämään midiä vähäks aikaa. En kehtää hypätä ihan tuonne. No, sain tapo. Vörtti. Jafk. Tähän oikein höpöttää. No, olis meidän toppi vetää ihan vitu hyvin. Aha. Tuo varmaan tarkoittaa sitä, että afkia. Vähän uskoisin näin. No ei se mitään, pojat. Ei mitään. Samaan se tulee yksi afki tähän peliin. Kyllä me voidaan tää vetää. We can do this, guys. Dude. Oh, minä kuolin. Come on! Single bell, all the way. Almost time to do something. Hey! Ja kun on vittu noista kenun paljon damaakkeja. Ja mä ainakin onnistuin snarettamaan itteni. Ha, se on mulla minion näkö ees. Mä en kyllä hirveesti tossa fightissa yhtään mitään. Siinä ei tehnyt kirjallisesti yhtään mitään tossa fightissa. Aa, osu väärään. Aha! Nyt kun mä tapoin Hekarimiin. Ei! Mitä vittu, missä minun kuun damage hävis? No toi oli vähän kuusana. Minne vittu se minun kuun damage oikein hävis? Ja kun mä en tehnyt mun kuun damagea siihen ollenkaan. Mä olen pottu mies ja mä missaan kaiket kuun. Kaiket kuut. Tähän mikä yrittää mennä tuonne, mutta... Vittu mä kärkiä. Aa, menikö se nyt tykiä? Eikö no tottakai se meni sinne? Mä ajattelin, että mä olisin ennakoinut silleen... Ai vittu, moro. Aa, come on! Perhana! Tulkaa nyt lähemmäs, herran jumala! Hyvätkin omat. Meikä sillä kuolla kupsahtelee, niin vihut vaan joku omaan pomppiin karkuun. Olisiko mitään, jos kaikki tulis vaikka käymään täällä midiissä? Eniti mä oon kritittu surrender. Hetkonen, miten meni? Okei. Okay. En tiedä mitä ottaa, mutta okei. Okay. Selvä. Mitä vittua? Juu. No, se oli semmonen maatsi sitten. Down the perkele.
Lolletin paskaa lisää vaan, haha, haha. Lolletin paskaa lisää vaan koko päivän. Mä tulen toppiin tappamaan iloin. No mitä? Holy shit! Kohta se kuolee. Fiora siis. No voi jumalauta, menit sitten liikkumaan just siihen. En pystynyt hyppäämään sen, kun menit just siihen kohdalle. Mitä tää on nimittäin ärsyttävä champion? Ei voi mitään muuta sanoa. Eiköhän se näe. No jeps. No jeps. Ai vittu on damage. Kato tuon damage. Aivan järkyttävää. Mitä? Oh! Mitä? Mistä vitus tuo nyt tuli tänne? Ai enää mä osaa tänne kun Annia tulla. Run the fuck away. Illa ei tullu, illa. Mitä tärkeämmä vastaan tekkäs tappasit kuitenkin. Tässä näemme, kuinka raptorit syövät Leesingon elävältä. Nope. Taas oli joku tiellä, joku minion tyyli juossi siihen eteen. Tässä täällä on. Ei kyllä ole vieläkään mihinkään pääsemässä. Mitä? Millä pitää olla sen tuolta tappu? Ultaska sen saatana? No perkele, mä yritin tuonkin pölliä. En on, niin se oli liian hidas. Kekää!